Ai, täytetyt munat. Nämä pienet herkulliset suupalat, jotka ovat syntymäpäivillä ja illanistujaisissa jo itsestäänselvyys. Ajattomat klassikot, jotka sopivat joka tilanteeseen, rennoista kokoontumisista juhlaviin illallisiin. Mutta tänään viemme ne täysin uudelle tasolle. Kuvitelkaa, kermaiset munankeltuaiset, mehukas rapea liha, kaikki tämä ympäröitynä täydellisesti keitetyillä valkuaisilla. Todellinen herkku. Eivätkö näytäkään herkullisilta? Nämä uudistetut munat tekevät varmasti vaikutuksen vieraisiinne. Vaikka tämä kuulostaa hienolta ruoalta, nämä rapumunat ovat yllättävän helppoja valmistaa. Sinun ei tarvitse olla ammattikokki onnistuaksesi. Älä anna hienon nimen hämätä. Muutamalla yksinkertaisella ainesosalla ja hieman kärsivällisyydellä kuka tahansa onnistuu. Seuraa vain muutamaa helppoa vaihetta ja olet seuraavan piknikin tai illallisen tähti. Ohjeet näyttävät sinulle, kuinka helppoa se on. Oletko valmis tekemään vaikutuksen vieraisiisi? Näillä rapumunilla onnistuminen on taattu. Aloitetaan. Kerää ainekset ja seuraa ohjeita. Ilahduta ystäviäsi ja perhettäsi tällä helpolla, mutta herkullisella reseptillä. He tulevat hämmästymään kokkaustaidoistasi. Sinulta tullaan varmasti kysymään salaista reseptiä. Kerrotko sen? Lisätietoja jäsenille tarjottavista eduista löydät kuvauksesta. Ennen kuin suuntaamme tälle kulinaristiselle matkalle, kerätään yhteen herkulliset aineksemme. Jokaisella ainesosalla on oma tärkeä roolinsa tässä ainutlaatuisessa ruokalajissa. Munat, tarvitsemme 12 isoa munaa, esityksemme tähtiä. Munat antavat pohjan täytteemme rikkaalle maulle. Rapea, 100 grammaa puhdasta ja hienonnettua rapeaa tuo ylellisen vivahteen. Parhaan maun saavuttamiseksi käytä tuoretta rapeaa. Majoneesi, 120 ml hyvää majoneesia toimii sideaineena, yhdistäen kaikki maut. Majoneesi antaa täytteellemme kermaisen koostumuksen. Dijon sinappi, lisää ruokalusikallinen antamaan ruokalajille hienovaraista hapokkuutta ja syvyyttä. Tämä gourmet-sinappi vie maun täysin uudelle tasolle. Paprika. Tämä ei ole vain koristelua varten. Teelusikallinen paprikaa täytteessämme lisää lämpöä ja monimutkaisuutta. Paprika antaa kirkkaan värin ja hienovaraisen maun. Suola ja pippuri, tietenkin maun mukaan. Lisää niin paljon kuin haluat makujen tasapainottamiseksi. Ruohosipuli, hienonnettuna, se lisää aromia ja visuaalista ilmettä. Ruohosipuli tuo raikkautta ja kaunista vihreää väriä. Raikkaaksi pohjaksi käytämme tuoreita, pestyjä ja kuivattuja salaatinlehtiä. Salaatti lisää rapeutta ja kevyen pohjan. Nyt kun kaikki aineksemme ovat valmiina, siirrytään hauskaan osaan, ruoanlaittoon. Luodaan ruokalaji, joka ilahduttaa sinua ja vieraitasi. Täydellisesti keitetyt munat ovat monien kulinaaristen luomusten perusta. Olipa kyseessä salaatit, voileivät tai jopa pääruoat, hyvin keitetty muna on välttämätön. Unohda haljenneet valkuaiset tai kumimaiset keltuaiset. Täydellisesti keitetyt munat tekevät ruoanlaitosta nautinnollisempaa ja lopputuloksesta herkullisemman. Salaisuus piilee munien varovaisessa laittamisessa kattilaan. Vältä kattilan ylitäyttämistä, jotta munat eivät halkea. Lisää kattilaan kylmää vettä niin paljon, että se peittää munat noin 2 tai 3 senttimetrillä. Kylmä vesi takaa tasaisen kypsennyksen ja estää halkeilua. Kuumenna vesi keskilämmöllä, kunnes se kiehuu. Asteittainen kuumentaminen on avain täydellisesti keitettyihin muniin. Kun vesi kiehuu, sammuta liesi. Tämä estää munien ylikypsennyksen ja takaa kermaisen keltuaisen. Peitä kattila kannella ja anna munien olla kuumassa vedessä 12 minuuttia. Tämä aika antaa munien kypsyä tasaisesti. Tulos: kermaiset keltuaiset ja helppo kuoriminen. Keltuaisten tulisi olla pehmeitä, ei kovia tai kumimaisia. Kun 12 minuuttia on kulunut, valuta kuuma vesi pois ja jäähdytä munat heti kylmällä vedellä. Tämä pysäyttää kypsymisprosessin. On aika kuoria. Kylmä vesi auttaa munia supistumaan hieman, mikä helpottaa kuorimista. Kopauta jokaista munaa varovasti työtasoa vasten, jotta kuoreen tulee pieniä halkeamia. Pyörittele niitä sitten varovasti kämmenten välissä kuoren irrottamiseksi. Munien kuoriminen kylmän veden alla tekee prosessista vieläkin helpompaa, ja tässä ne ovat. Täydellisesti keitetyt munat, valmiina käytettäväksi suosikkiresepteissänne tai nautittavaksi sellaisenaan. On aika valmistaa esityksemme tähti, rapeseos. Muutamalla yksinkertaisella ainesosalla luomme todellisen makuelämyksen. Leikkaa keitetyt munat varovasti pituussuunnassa kahtia. Laita munankeltuaiset keskikokoiseen kulhoon. Lisää kulhoon rapea majoneesi ja Dijon sinappi. Älä unohda paprikaa. Sekoita kaikki ainekset haarukalla huolellisesti, kunnes seos on tasaista ja kermaista. Mausta suolalla ja pippurilla oman makusi mukaan. Muista maistaa.
tuoksu on huumaava. Turvallisuus ennen kaikkea, äyriäisten käsittely. Äyriäisten kohdalla tuoreus on avainasemassa. Osta rapea aina luotettavasta lähteestä. Varmista, että sillä on raikas ja puhdas tuoksu ja vältä lihaa, jonka väri tai rakenne on muuttunut. Muista turvallisuus. Pese kätesi ja kaikki pinnat huolellisesti kuumalla vedellä ja saippualla ennen raakojen äyriäisten käsittelyä ja sen jälkeen. Tämä estää ristikontaminaation ja takaa turvallisen ja herkullisen aterian. Nyt kun olemme huolehtineet turvallisuudesta, siirrytään hauskaan osaan, munien täyttämiseen. Esittelyn taito lisää eleganssia pursottamalla. Munien täyttäminen lusikalla on täysin ok, mutta jos haluat lisätä eleganssia, käytä pursotuspussia. Täytä pursotuspussi tyllalla ja rapeseoksella. Pursota seos varovasti jokaiseen munanpuolikkaaseen, luoden kauniita kiehkuroita. Eikö sinulla ole pursotuspussia? Ei hätää. Laita seos vain pakastepussiin. Leikkaa toinen nurkka pois ja käytä sitä improvisoivainen pursotuspussina. Näetkö? Vaivattomasti eleganttia. Ajattele rapeaa pidemmälle ja tutustu katkarapuihin ja loheen. Älä pelkää kokeilla täytteellä. Katkaravut ja lohi ovat erinomaisia vaihtoehtoja rapealle. Katkarapuversiota varten hienonna keitetyt katkaravut ja sekoita ne munankeltuaisseokseen. Lisää hieman sitruunamehua raikkaamman maun saamiseksi. Elegantimmassa versiossa sekoita kuutioitu kylmäsavulohi tuorejuustoon, tilliin ja kapriksiin. Mahdollisuudet ovat rajattomat. Makuharmonia, vinkkejä maun ja rakenteen tasapainottamiseen. Tämän reseptin hienous piilee sen monipuolisuudessa. Älä pelkää säätää ainesosia oman makusi mukaan. Haluatko happamamman maun? Lisää puoli ruokalusikallista Dijon sinappia. Etsitkö tulisampaa makua? Lisää ripaus cayennepippuria. Voit lisätä tekstuuria sekoittamalla täytteeseen hienonnettua selleriä tai punasipulia. Tavoitteena on saavuttaa makujen harmonia, joka tanssii kielelläsi. Keittiöstämme teidän keittiönne. Resepti, joka tekee vaikutuksen. Tämä rapumunaresepti ei ole vain herkullinen, vaan myös visuaalisesti houkutteleva, mikä todistaa, että syömme ensin silmillämme. Pienellä vaivalla ja huolellisuudella kuka tahansa voi luoda tämän mestariteoksen. Kerää ainekset, pue esiliina ja ryhdy toimeen. Hyvää ruokahalua. Haluaisimme nähdä teidän kulinaristisia mestariteoksianne. Kertokaa meille, mitä piditte. Jakakaa munaseikkailunne kanssamme. Näyttäkää meille luomuksenne ja kaikki hauskat muunnelmat, joita olette kokeilleet. Tägätkää meidät somejulkaisuissanne. Odotamme innolla näkevämme teidän kulinaarisia luomuksianne. Hauskoja kokkailuhetkiä. Kiitos, että olitte mukana ylellisessä täytettyjen munien reseptissämme. Jos pidit tästä videosta, paina tykkää ja tilaa kanavamme nähdäksesi lisää herkullisia reseptejä. Jaa tämä video ystäviesi ja perheesi kanssa. Napsauta näytöllä olevia interaktiivisia painikkeita tilataksesi ja jakaaksesi video.